Pariisi on rakkauden kaupunki. Se on Ranskan pääkaupunki ja myös yksi Euroopan suosituimmista turistikohteista. Joka vuosi Pariisissa vierailee miljoonia turisteja. Eikä ihme, sillä onhan kaupungissa lukuisia kuuluisia nähtävyyksiä. Pariisin ehkä tunnetuin vetonaula on Eiffelin torni, joka valmistui 1889 ja oli aikoinaan yksi maailman korkeimmista rakennuksista. Unohtaa ei sovi myöskään riemukaarta, joka seisoo ylväänä aivan kaupungin keskustassa. Pariisi on puistojen kaupunki. Pariisissa on tehokas joukkoliikenne, aivan kuten miljoona kaupungissa sopii odottaakin. Sadat tuhannet matkustavat päivittäin metrolla, jolla on jo yli 100-vuotinen historia. Taiteen ystäville on luonnollisesti museoita joka lähtöön. Näistä kenties tunnetuin on Louvren valtava taidekompleksi. Uusi ja vanha ovat sulassa sovussa tässä yli 2 miljoonan asukkaan metropolissa. Notre Damen kirkon lisäksi turisti voi kavuta Euroopan korkeimman rakennuksen Tour Montparnassen kattoterassille, joka kohoaa 56 kerroksen korkeuteen. Pariisissa voi aistia historian aivan kirjaimellisesti. Euroopan Disneyland sijaitsee aivan kivenheiton päässä Pariisista. Tähän valtavaan ajanvietekeskukseen pääsee 1,5 tunnissa kätevästi junalla Pariisin keskustasta. Alue koostuu Disneyn elokuvastudiosta ja huvipuistosta, jotka sijaitsevat aivan toistensa vieressä. Huvipuiston maamerkki on prinsessa Ruususen linna, joka tervehtii vierailijaa pääkadun päässä. Disneylandissa vierähtää helposti päivä jos toinenkin, joten aikaa kannattaa varata muutamia päiviä. Huvipuistossa on paljon nähtävää ja koettavaa niin perheen pienimmille kuin lapsenmielisille aikuisillekin. Pariisi toivottaa aina kaikki vieraansa sydämellisesti tervetulleiksi.